Se on Markus tässä taas, terve! Ja taas ollaan pyöräilemässä Johannan kanssa. Tän päivän agenda on sellainen, että ajellaan täältä Naantalista Ruissaloon, tutustaa Ruissalon pyöräilyreitteihin ja sen jälkeen sitten ajellaan junalle ja lähdetään kohti kotia. Presidentin kesäpaikka oli siis muuttunut tämmöiseksi telttapaikaksi. Siellä on kuulemma 2-vuotinen remontti menossa. Eli ei nyt sitten Saulia päästy morjestamaan. Vaikka Kultarannassa melkein yötä oltiin. Eli Visit Naantalin sivulta löytyy saunakukka. Voimme suositella majapaikaksi. Se oli erittäin miellyttävä paikka pysähtyä siellä. Turku tähän suuntaan. Jos me lähdetään... Kyllä. Jaha. Okei. Yli tästä. Sitten mennään varmaan täältä. Vähän heikosti täällä Naantalin kulmilla näitä kylttejä, mutta luotetaan siihen, että suuntavaisto pelaa. Kumpikaan ei ole koskaan ennen käyty, ainakaan minä en ole käynyt, mutta Johannakaan ei ole käynyt Ruissalossa. Joten on nyt niinku ihan uusi kokemus. Kai tämä kuuluu vähän niinku semmosiin, että kuuluisi olla käynyt. Se näyttää nyt tätä kylttiä nyt täällä tien varressa olevan koko aikana. Tulee näin kuinka monta kilometriä on jäljellä, mutta vähän monta risteystä on ollut, missä ei ole kyllä kerrottu yhtään mitään, että mihinkä se menee. On pitänyt vaan niin arvata, että tohon suuntaan se varmaan menee. Olen miettinyt näitä, kun tulee... Ehkä moni on päiväretkellä tai sillai, mutta aika huomattavasti paljon pienemmällä kamamäärällä moni on liikkeellä. Mutta tietysti jos sitä kiertää silleen 1 tai 2 yöpymisellä, niin se on toki eri juttu kuin tämmönen 10 päivän turnee. Naantalissa aurinko arkenakin. Joo, semmoinen käsitys on, että Naantalissa on aina helle. Joka kerta on ollut, kun on käyty. Molemmilla kerroilla. Saattaa tulla lämmin päivä. Kyllä. Tää on kuumin päivä. Joo. Kaanaa. Oi, kiitoksia. Kylläpäs ne nyt kohteliasti ootti. Hyvin olisivat ehtineet. Noniin, siirtypä hetkellisesti pois tuosta aivan moottoritien varresta. Ei se tuossa kaukana ole, mutta aika paljon vaikuttaa tämmönen puska tuossa välissä. Pyöräilijöitä on aikas paljon nyt liikkeellä. Laukkujen kanssa ei niinkään, että on selkeästi tämmösiä niin kuin ihan vaan päivälenkin tekijöitä paljon. Tai sitten hyötypyöräilijöitä. Tämäkin on mukava reitti. Joo. Kyllä. Tai sanotaan näitä paikkapaikoilla on silleen moottoritien varten, mutta sitten nämä yhtäkkiä pölähtää tämmöiseen luontoon. Jaha. Nyt on taas... No se on varmaan tonne päin. Nyt ollaan Raisiossa. Mikäs siinä on? Ai siinä on se tuolla on kesäteatteri. kyltti, eiköhän se kerro mihinkä ollaan menossa. Kesäteatteri. Rookilan kotiseutukeskus. Tuolta kääntyy taas Turkuun. Aika monta mutkaa on tässä kyllä matkalla. En tiedä, olisiko täältä ollut joku sellainen suorakin reitti. No, nyt täällä on näitä kylttejä ollut sitten Naantalin jälkeen niin oikein hyvin. Täällä ei ole tarvinnut jännättää, että mihinkä menee. Suojateitä on vaan ja liikennevaloja kovin tiuhassa. Sitten tulee taas suojatie.
Tämähän on muuten tää Turussa jännää, kun noi autot on antanut tilaa niinku ihan niinku, vaikka ei niille kuuluisi antaa. Sitten on vähän silleen niinku, että meneekö mä vai eikö mä mene. Eikö mennä tästä? Mitä? Joo, Tästä. meinasin vetää ohi. Olipahan taas kyllä melkoinen sokkelo taas nyt tässä näin. Tai näin sokkelo väärin, mutta kun on tottunut tuolla meidän kulmilla siihen, että tiet menee jonnekin päin, on kauhean paljon risteyksiä. Laittaa koko ajan tämä moottoritien puolta tämä. Nyt tässä varmaan kääntyy kohti jonnekin. Joo. Me ollaan niinku melkein Turussa. Kyllä mäkin Turussa. Nyt pitäis mennä yli. Joo. Joo, me nyt lähtee tonne. Tuonne vai? Joo. Millä me sinne päästä? Pitääkö näin kääntyä uukkari? Pääsee tuolta varmaan tuolta myöhemminkin. Pääsee varmasti. Mehän ollaan vähän... Ei ole liian lähelle Turkua nyt täytyy, tai tänne keskustaan, nyt täytyy ottaa uutta reittiä. Mä jo aikaisemmin kääntyä tonne oikealle päin, mutta niin hyvin tuli pyörätiet, ettei sitä vaan niinku jotenkin tajunnut ja malttanut. Odotettiin vain, että jos tulisi... No nyt se vaan menee, voi perhana sen kanssa. Meidän pitäisi tuolta jostakin päästä sitten kohta tonne Ruissalon tie kääntyy vinosti tonne päin. Niin... Joo, tonne kai, joo. Mulla tää takajarru nyt jotenkin menettänyt tehoja. Tää käyttää huollossa, kun päästään kotiin. Tänne oletettavasti meni myöskin joku pyöräilyreitti, mutta en tiedä semmoista osattu tosta niinku bongata. Tuonne tämmönen isompi tie. Tähän oli jäänyt erilainen käsitys siitä Ruissalosta, mutta kai tää nyt on sitten. Nyt me varmaan ollaan sitten Ruissalon puolella. Ainakin muuttui tämä. Tultiin silta yli ja muuttui paljon vehreämmäksi. Kiertotie. Tää vetää ihan suorilta sitä pyörätietä tai autotietä pitkin näköjään. Se ehkä tulla tänne tuotta. Tonne menee kiertotie fillareille ja kävelijöille. Entisajan mallin sorapyörätie. Tai se on kevyen liikenteen väylä. Meneekö tänne nyt? Menee vaan jalankulku, mutta kai tää nyt on kiertotie voimassa tänne nyt. Se oli kyllä jalankulkijan merkki. Niin oli. Kauheasti tästä tulee se on ilmeisesti tää kiertotie kuitenkin täällä voimassa nyt täällä. Tulee niin paljon pyöriä vastaan, että... Pökkelöpesijät elää täällä. Joo. Tässä taisi käydä tuuri, että siellä on työmaa, kun päästiin tämmöiselle metsäpolulle. Melko kiva ja viehättävä polku on. Sellaisen muuten huomasin, että tässä on saattanut kulua aikaisemminkin, mutta tällä reissulla varsinkin, niin kun on paljon ajanut asfalttia, niin takarengas, niin näppylät siitä keskeltä kulunut ihan eri lailla kuin edestä. Että kun kotiin pääsen, niin taidan tehdä semmoisen homman, että vaihdan renkaiden paikkaa ja siirrän takarenkaan eteen ja eturenkaan taakse, että kulutuspinta menisi sillä lailla tasaisemmin. Tälleen niin laitettu tämmöiset aidot, ettei niin jos niin kaatuu, niin ei käy sillä lailla. Nämä on varmaan nyt se Ruisrokin jälkeisiä jutskuja vielä. Honkapirtti oli se hyvä paikka, eikö ollutkin? Se oli jossain tuolla. Joo, no ei se kun jatketaan tonne päin tosta sitten vai? Tonne. Joo. Mukava tämmönen metsäinen pyörätie. Aika hyvässä kunnossakin nyt tämä pätkä. Paljon on ollut villaroitsijoita, minkä ymmärrän kyllä. Mutta toi autojen määrä, niin se mua ihmetyttää. Mihin ne kaikki on menossa? Tämähän on umpiperä. Tällä niinku keskellä päivää arkena, mutta ehkä nyt on kesäloma-aika tai jotain. Ja tämä on ollut se, mikä oli tuotu sieltä mistä Karjalasta. Joo, oli.
Tähän näyttäisi, että ei ole mikään ihan keskivertopirtti kyllä näin niinku täältä kauempaa vilkastuna. Että siinä on tuotu hirsi poikineen, on sillä kannattanut roudata. Johan no hulppea. Siinä on kyllä sitä karjalaismeininkiä kyllä. Samaan näköinen kuin Käkönen tuolla Kutostien varressa. Niin tonneko se on mennyt? Niin Saaronniemeen. Saaronniemeen, joo. Sitten onks toi on... Sitten on toi Kuuvannokka ja... Kolkassa oli se. Kolkassa oli se, niin oli se kuvauspaikka. No, mennään Saaronniemeen ja katsotaan miltä näyttää. Käytiin Honkapirtissä syömässä ja ruoka oli hyvää. Se oli tämmöstä kotievästä. Oli niinku paikan päällä tehtyä hernekeittoa tai vaihtoehtoisesti lihapullia ja perunamussia. Minä otin jälkimmäistä, Johanna ensimmäistä. Ja sitten oli pannukakkuja jälkkäriksi. Jotenkin vaikka jälleen torstai. Tää on tälleen niinku eksoottista tonne, kun meillä aika harvoin on tämmöistä, että puut kasvaa tälleen niinku tien yli, että saa tämmöisessä varjossa niinku ajella. Että täällä on selkeästi tää vehreys on aivan erilaista. Kohta meidän baana kapenee. Ei oteta hirveitä vauhteja alamäkeä. Jaa, tässä on tämmönen kaventuma. No, ei se pahasti kaventunut. Mä ajattelin, että se menee aivan ykköspoluksi, mutta ei tullut singletrackia, ei. Villasaaro on semmonen, mistä saapi juotavaa. Onko tuolla jotakin? Mulla on vettä. Mulla on vettä, niin justiis. Mennäänkö me sinne uimarannan suuntaan? Joo, mennään. No tuosta menee sinne Kolkanniemeen. Joo. Johannalla meinaa pukatetaan flunssaa päälle ja lähti tonne varjoon istuskelemaan. Ja mä lähdin sit kattoo tuolla, joka se nyt Kolkanniemi vai mikä se oli. Oli merkattu valokuvauspaikaksi, eli joku näkymät sieltä kai on. Noniin, kärjessä kävin katsomassa, eipä siellä oikein mitään. Ihmeempää kuvattavaa vähän oli, mutta ei paljon. Kovasti herättää kiinnostusta tämmönen läskipyörä täällä Turussa liikkuessa, että moni on tullut jututtelemaan tästä. Meillä kaikki menee näillä, niin se on kaikille ei ole minkään sortin eksotiikkaa, mutta täällä tää tuntuu olemaan ihme. Tää jännä aina kun on reissussa, niin viimeisenä päivänä tulee semmonen, että sitä voisi olla niinku silleen kotona. Nyt tässä vaan niinku ottaa tää junaan pääsyä. Vaikka tässä en tiedä olisi niinku aikaa kuinka ajella ja katsella maisemia. Mut joo, ihan mukavan oloinen tämä Ruissalon pyöräreitti. Jos täällä päin pörrää, niin kannattaahan täällä käydä ajamassa. Täällä on tää semi-tasasta ja hyväkuntoista asfalttia. Ja mukavaa luontoa ja varmaan niinku huonommallakin säällä niin on ihan jees, kun on tolleen pitkälti suojassa ton puuston alla. 12 kilometriä Turusta on tänne päähän. Ja tänne uimarannalle oli varmaan 12,5. Ja taas tulee auto. Se tulee stopin takaa. Mennään silleen rauhallisesti. No, joo, pysähty. Hyvä. Ai mitä, että? Niin, mä ajattelin, että vaikka tulee auto stopin takaa, niin mennään rauhallisesti. Että se... Jaa. Mut sillä lailla, että jos nyt mennään silleen vauhtipyöräilemään tulla, niin sitten ei ehkä kannata tulla tälleen heinäkuussa päivällä. Aika paljon on näitä uimarannalla kävijöitä, pyöräilijöitä. Nyt ollaan palattu pois Ruissalosta Turkuun asemaa etsimään ja katsotaan, jos jostain löytyy juotavaa ja syötävää ja odotellaan sitten junaan lähtöä. Pääsi Tampereelle, että onkohan toi jo meidän juna vai? Kolarissa taas ollaan, missä Johanna menee tuolla. No niin. Nyt polkastaan sitten vain kotia tästä.
takajarruun tullut jotain vikaa. Tossa se on koko ajan löysempi. Siitä varmaan valuu öljyt pihalle jostakin. Vielä se jarruttaa, että eikä sillä kotiin saakka päästä. Ja nyt mä menen ohi. On semmoinen, voi olla, että kastutaan vielä. Täällähän on lämmin, ei näytä yhtään siltä. Se näyttää ihan samalta kuin lähtiessä, mutta silloin oli 6 ja nyt on vaan 22-23. Ainakin. Hyvin kostea. Sen on, että millä hetkellä tahansa voisi tulla vettä ja paljon. Katsotaan kuin käy, kastutaanko ensimmäisen kerran koko matkalla. Nyt tässä on tätä kotiin mennessäni vähän tätä nousua. Ne 70 metriä korkeuseroa on niinku kokonaisuudessaan. Vähän enempihän noita nousumetrejä tulee, kun täällä on myöskin alamäkiä tähänkin suuntaan mennessä. Ei tässä pitäisi mitään semmosia kovin jyrkkiä, en ainakaan muista. Autolla ei ole tullut jyrkintä. Katsotaan nyt sitten. Oli se nyt joku pari semmoista vähän, missä sai tullessa ihan hyvät vauhdit. Mut nyt on mielenkiintoista nähdä tuossa mäen päältä, kun tulee toi suurin mäki, että tuleeko siinä nyt sitten matkan enkat, että meneekö yli 5-2. Nyt katsotaan, että kuinka kovaa tämmöinen mäessä rullaa. Täällä mäen alla vähän ootella Johanna. Törrötely näkee vähän hitaampaa. Minä nyt tämän pätkän. Sitä niin tylsä, piti kokea kovempaa. Kauhean pitkään. Joo. Mullahan ei ole sporttia. Joo, se ylämäessä tuntuu. Niin tuntuu. Ylämäessä se tuntuu. Joo. Joo, jos pitää eroja hakea saariston ja tämän meidän kulman välille, niin selkeästi täällä mäet ovat loivempia ja paljon pidempiä. Joo, kaivelin äsken mikkiä esille ja Johanna pääsi sillä väliin ohi. Meinasin, että ensimmäinen, että ei tässä nyt enää mitään videota tälle matkalle tehdä, kun tää on kerran näyttö toiseen suuntaan, mutta tehdään nyt tästä. Eli mun ajatuksena oli vähän summata, että minkälaista oli tämä meidän ensimmäinen pyöräretki. Tämmönen useamman yön. Eli oltiin niinku sunnuntaista, nyt on torstai. Eli 1,5 viikkoa reissussa, jossa tietysti ei ihan joka päivä ajettu fillarilla, kun oli tai ajettiin me kyllä joka päivä fillarilla, mutta ei kaikkina päivinä kauhean kovin pitkää, kun oli noita junasiirtymiä. Yksi päivä jäi hyvin lyhkäisille ajoille. Aikaisemmin on aina niinku miettinyt, että silleen kun autolla on fillareita ohittanut, että tämmösiä touring-pyöriä, että mikä se saa ihmisen tonne sotkemaan tienvartta pitkin. Mutta täytyy kyllä sanoa, että tää oli kyllä hyvin positiivinen ja avartava kokemus. Kyllä semmonen fiilis, että ei tee mieli olla lähteä autolla enää mihinkään matkalle, kun ehtii näkemään niin paljon enemmän. Aistimaan kaikki tuoksut ja sillä niin kuin kokonaisvaltaisemmin. Ja sitten tietysti varsinkin tuolla niin kuin Etelä-Suomessa, niin, tai tuolla missä nyt ylipäätään on asutusta vähän tiuhemmassa, niin siellä ei ihan hirveästi tarvitse suunnitella. Että niitä löytyy niitä kauppoja ja kahviloita löytyy sen verran tiheästi, että pääsee aina sitten tankkaamaan, jos siltä tuntuu. Täällä sitten, jos niinku polkee, niin tää pitää miettiä vähän enempi. Nyt tässä on toi, no joo, jos lähtis, ei menisi meille kotiin, vaan jatkaisi Jounin kaupalle, niin
Se on tosta asemalta 38 kilometriä tai 39 kilometriä. Niin siinä välillä ei ole mitään muuta kuin tätä tietä. Et silleen, että pitää vähän niinku rauhallisemman polkijan, niin vähän varautua sitten, että on juotavaa ja muuta. Mutta tuolla etelässä niin sehän oli ihan loistavaa, kun sitä vaan lähettiin ja sitten aina nyt voisi tehdä mieli jäätelyä, niin siinähän oli sitten aina kilometrin päästä tuli jätskikiska ja nyt olisi kahvin paikka, niin ihan hetkohta oli kahvila. Et se oli jotenkin semmoista kauhean helppoa toi pyöräily tuolla saaristossa. Se mikä siellä yllätti, niin kun mä odotin, että kun mä olin katsonut Google Mapsista, että ei ole paljon korkeuseroja, niin oli kyllä todella paljon hyvin jyrkkiä, mutta hyvin lyhyitä mäkiä. Et se oli niinku semmoista kuvaavaa on, että kun tuossa Kolarista, kun tullaan tuohon Äkäslompoloon kääntyvän tien risteykseen, niin siinä on semmonen valtava mäki. Ja ihan niinku, siinä oli niinku 1 kilometri tunnissa nopeammin meni kuin mitä on mennyt jossakin pikkumäessä tuolla matkan varrella tuolla saaristossa. Et niinku, täällä nämä mäet on niinku huomattavasti paljon niinku, loivempia kuin tuolla saaristossa, mutta vastaavastihan nämä on niinku ihan järjettömän paljon pidempiä. Et niinku nytkin tässä on tätä loivaa ylämäkeä, niin riittää poljettavaksi taas ja sitten tulee hetki tasasta ja kohta tulee taas loivaa ylämäkeä. Varmaan niinku ainut semmonen oikeesti jyrkkä mäki sitten niin on se kun kääntää meidän kotiin, niin oman tien mäki on vielä, se on jyrkempi kuin mikään tässä matkan varrella, mutta muutenhan tää tämmöstä aika loivaa mäkeä täällä Lapissa poljeskellessa. Sitten sellainen mikä oli kivaa siellä saaristossa, niin siellä sitten tuli noita eläimiä ja lintuja ja sellaisia kaikkia tuli nähtyä aika niinku suht runsaasti. Et täällä kun menee, niin joo, täälläkin usein näkee poroja. Tullessa tänne ei nähty, saa nähdäänkö mennessä. Mut siis silleen niinku että vaikka niitä on täällä pilvin pimein, niin no joo, keskellä kylää niitä näkee, mutta täällä pyöräillessä niin ei läheskään aina näe. Ja sitten kohtuu vähissä on sitten noi muutkin mitä pyöräille on tullut nähtyä, että ehkä ne ehtii karkuun ne elukat niin kuin ajoissa ja sitten taas tuolla etelässä niin ne ei lähde niin karkuun, kun ne on tottunut siihen, että niitä ihmisiä on koko ajan ympärillä. Täällähän näkee silleen, kun autolla ajelee, niin jatkuvasti näkyy jos vaikka mitä elukkaa, mutta jostain syystä tälleen fillarilla kun menee, niin silloin ei kyllä näe. Olemme pelottavia me polkupyöräilijät. Niin, no tossa oli sitten hyvä esimerkki. Meni nyt taas ohi auto. Niin täällä meillä niin on nyt tyypillistä, että vedetään ihan tuonne kunnolla toiselle kaistalle. Tuolla näkyy nyt noin. Erittäin hyvin annetaan tilaa pyöräilijälle. Ja tää vaihteli hirveesti tuolla, että missä sitten niinku oltiin. Et niinku sanotaan näin, että Nauvbo ja sitten se Kustavin päätie, niin ne oli semmosia, missä ei paljon tilaa annettu, että vähän niinku jänskätti. Mut sitten taas pienemmillä teillä niin kyllä sitten taas annettiin. Ja siellä oli varsinkin Nauvossa oli kyllä semmosia, että kyllä lähdettiin keltaisella sitten ylämäkeä ylös, että yhtään ei nähnyt mitä sieltä tulee, että semmonen, että joku olisi hidastanut pyöräilijän takia, niin se ei selkeästikään kuulunut Nauvossa kulttuuriin.
Mut sitten taas jostakin syystä Houtskarissa parin saaren päässä, niin siellä taas niinku tilaa annettiin erittäin hyvin, että en mä tiedä mikä siinä on. Ollaanko sitä sitten niin kiireisiä näissä suuremmissa turistirysissä vai mikä on, että no sitten sellainen asia, mikä on kyllä kanssa mukava tässä pyöräillessä, niin tässä ei kuule tätä puhelinta. Eli se on, puhelin ei soi. Ja se on aina mukavaa noin niinku jos ne on niinku, se on aina mukavaa, jos puhelin ei soi lomareissulla. Eli pääsee kyllä tossa niinku hyvin rentoutumaan ainakin tän ajamisen ajaksi. Ja sitten vielä yksi asia, mikä oli niinku selkeästi semmonen niinku, autolomaan verrattuna eri juttu, oli se, että kun me sit saavuttiin yleensä aina joskus 3-4 aikoihin iltapäivällä sinne meidän majoituspaikkaan, niin me oltiin jo silleen niinku vähän niinku päivän aktiviteetit siinä vaiheessa tehty. Elikkä sitten oli vaan silleen, että niinku pystyi niinku hyvällä omalla tunnolla siinä nyt vaan rentoutumaan ja käymään saunassa ja syömässä ja ottaa päiväunia ja niin edespäin. Että sitten taas jos olisi niinku autolla ollut liikkeellä, niin sitä kun olisi tullut johonkin lomakohteeseen, niin siinä sitten niinku heti alkaa tekemään jotakin aktiviteettia, kun ei ole tehnyt mitään koko päivänä muuta kuin istunut autossa. Niin sillä lailla tää pyöräily, niin tää on niinku se päivän niinku semmonen aktiviteettihomma tapahtuu tässä näin niinku paikasta toiseen siirtyessä. Ja ne on niinku, siinä on niinku riittävästi semmoista elämystä ja kroppa saa riittävästi niinku hommia. Sitten sellainen, mitä en ollut ennen huomannut, kun en ole koskaan ennen tehnyt tämmöstä, että joka päivä niin kun urheilis näin paljon, siis silleen, että useampaa tuntia käytännössä päivässä, niin noin viimeisen 2 viikon nämä Oura, kun antaa noita lukuja, niin ne on selvästi poikkeavat verrattuna noihin aikaisempiin niinku aikoihin. Eli hyvin nopeasti alkoi yöllä hengitysfrekvenssi laskemaan ja sydämen syke laski myöskin niinku keskiarvo. Ja sitten tää sydämen sykevaihtelu taas, niin se taas niinku näytti kasvaneen ja se tapahtui täsmälleen samaan aikaan. Ja Ourallahan kävi vähän sillä lailla, että se alkuunhan se oli koko ajan sitä mieltä, että mä urheilen liikaa, että pitäisi levätä välillä. Yhtään ei tuntunut siltä, että tarvitsisi levätä, mutta Oura oli sitä mieltä, että pitäisi levätä. Mut nyt sitten niin kuin viimeisenä päivänä, niin se oli sit sitä mieltä, että mä olen hyvin kuitenkin jo palautunut ja voisin nosti mun vuorokausitavoitteita. Ja se selkeästikin niinku huomasi, että nythän tämä voisi liikkua enemmänkin tää jamppa. Ja nyt mua vähän jänskättää, että käykö mulla niin, että se nyt jatkossa tulee jäämään koko ajan mun vuorokausitavoitteista, kun se on nostanut niin korkealle tämä urheilu 2-viikkoisen ansiosta. Haavereitahan meillä on käynyt aika vähän. Johannan pyörä kaatui tuolla niinku toisena iltana. Oli vähän kovin tuulista ja oli vähän semmonen huono paikka, mihin on laittanut jalan varaa. Ja sitten siinä meni hetken aikaa, kunnes tajusin, että kuinka se lokasuoja, kun sitä asentoa saa säädettyä, niin ettei se hankaa siihen renkaaseen. Mun fillarissa niin mulla alkoi tuossa 3 päivää sitten takajarru vinkumaan. Mä epäilen, että saattaa olla, että jarrupalat alkaa olla finaalissa tai sit siellä on nyt joku ruuvi vähän niin kuin löystynyt ja mennyt siis vähän väärään asentoon. Ja sitten tässä on nyt huomannut 2 päivän aikana, niin merkittävä ero on tuossa
tuntumassa. Eli toi on toi oikea jarru, niin se menee ihan tosta noin vain pohjaa eikä jarruta kunnolla. Että tämähän pitää varmaan tänään jo, kun on saanut kamat kasat niin kuin purettua, niin viedä sitten tonne huoltoon. Mutta alkaa se varmaan muutenkin olla huollon paikka. Se on kuitenkin jo taas edellisestä huollosta taitaa olla 800 kilsaa jo kohta. No niin, nyt tultiin Rautuvaaraan. Tästä on nyt se 15. Nyt 402. No joo. Se on semmonen 417 suurin piirtein tämän päivän retken ajot. No sitten, että mitä sitä tekisi toisin? No jos meillä nyt sattui sillä, että kun meidän juna peruttiin tiistailta, me piti lähteä sunnuntaina ja Johannalla oli maanantaina työpäivä, niin meillä sen takia nyt meni sit niinku siinä, että me ei pystytty lähteä pyöräilemään silloin maanantai-aamuna. Mut jos mä nyt menisin täältä junalla tonne yöjunalla, niin kyllähän mä pyöräilisin silloin niin kuin nyt sitten, jos mä uudestaan lähden, niin pyöräilen jonnekin kauemmaksi, silloin alkuun jonnekin Nauvo tai joku sellainen. Mut nythän meillä oli tietysti se, että haluttiin nähdä vähän muutakin. Tää oli tälle ensimmäisessä reissuksi oikein hyvä. Sitten semmonen, että oliko fiksu idea lähteä läskipyörällä. No, mulla ei oli fiksu idea lähteä sähköpyörällä. Koska niitä jyrkkiä mäkiä oli paljon, jonka hei, ensimmäinen poro. Ja poroilla nyt karvan lähtenyt, ne on vähän surkean näköisiä. Niin. Oli fiksua lähteä sähköpyörällä, koska siellä oli paljon jyrkkiä, lyhyitä mäkiä. Niin ylämäät niin katos tällä sähköpyörällä. Se oli kauhean mukavaa. Negatiivinen puoli tässä läskipyörällä menossa oli se, että tämähän kuuluu tää renkaiden jyrinä. Että olisi saanut kyllä paljon hiljaisempaa olisi ollut, jos olisi ollut joku semmonen kapearenkainen masiina. Et mulla niinku alkoi tulla vähän semmonen niinku hytinä tässä, että olisi aika kiva hommata semmonen sähkögraveli. Eli gravel bike, joka olisi sähköpyörä. Eli niitähän myydään semmosia, missä on sitten semmonen pienempi akku, jolla sitten saa sen ladattua sen akun aina tossa noin niinku, tai siis saa käytännössä hyödyn otettua sitten aina noissa ylämäissä. Eihän se ihan älyttömiin riitä. Mutta siis silleen, että just tommoseen, kun se on se fillari on niin paljon keposampi. Tässähän oli niinku massaa, kun tähän painaa, mitä tää on, 19 kiloa vai mitä tää on niinku yksinään. Ja sitten nämä kaikki romppeet päälle. Ja mulla oli tietysti tätä kuvauskalustoa aika paljon. 4 erilaista kameraa. Niin tietysti osa on aika kevyitä, osa ei. Niin sitten massaa oli aika paljon siirrettävänä. Et sen niinku huomasi tuossa ajaessa ei niinkään, mutta taluttaessa kyllä. Että olisi niinku silleen mielenkiintoista lähteä kokeilemaan semmosella, että olisi semmonen, että olisi vain niinku välttämättömyystarvikkeet ja sitten tämmönen sähkögraveli, niin sillähän menisi aika niinku näppärästi joka paikasta. Mä en kyllä ihan varma tykkäis mä käyrätangosta, vai pitäisikö se olla kuitenkin semmonen fitnesspaikka. Niin, mitäs muuten me matkalla opittiin? No siihen kiinnitin huomiota, että jopokuskit ajavat kaikkeen niinku silleen niinku holtittomimmin. Että ei toi liikennesäännöt ei selkeästikään toisten huomioiminen ei koske jopokuskeja, mutta jopokuskit tietysti niitä näkyy aika vähän siellä sitten maantiellä pidemmällä, että se oli enemmän tommonen kaupunkihomma, että ehkä se on myös sellainen, että ne ei niin paljon ylipäätään ajaa, niin sitten ne niinku aattelevat vähän niinku jalankulkijan tavoin. Mullakin on muuten jopo, mutta tulee aika vähän ajettua sillä kyllä.
Kyllä nyt tällä hetkellä kumit puhki. Alkaa tuuli lisääntymään ja pilvet liikkumaan ja muuttumaan harmaammiksi. Että onneksi ei ole enää pitkästi. Ne on siinä hilkulla, että ehtiikö kastua. Säätiedotusluvaksi 12 ja kello 13 Äkäslompolo vesisadetta. Saattaa pitää paikkansa. Ja ensimmäiset pisarat tippu. Nyt tullaan tähän Kuerjoen ylittävälle sillalle. Tää on aika suosittu paikka muuten käydä perhokalastamassa. Nytkin siellä joku oli. Tossahan on siis taimentaja Harria. Taimenta ei saa nostaa ylös, se on rauhoitettu. Mutta Harria saa ottaa. Niin siinä taitaa käydä, että tälläkin reissulla ehtii vielä kastumaan. Nyt alkoi tämmönen vesitihku. Katsotaan, ehdinkö kotiin ennen kuin kastuu kunnolla vai... Mitä se nyt vielä paljon tulee, tää ei vielä häiritte. Silmälaseissa jokunen tommonen pisara ja ehkä kamerassakin. Alkaa vähän lisääntymään vesipisaroiden tiheys tai lyhenemään niiden etäisyys toisiinsa. Mutta vielä nyt en kyllä enää kaivan noita sadevaatteita. Niillä on koko reissu on selvitty niin, että ne on ollut tuolla etuhaarukan pussissa koskematta. Niin miksipä niitä enää tässä vaiheessa. Nyt lähtee viimeinen ylämäki ennen viimeistä ylämäkeä. Eiku miten sitä sanotaan? Viimeinen ylämäki asfaltilla. Saas nähdä, onko koirat innoissaan kotiinpalusta. Ja lapsia vannotettiin, että keittiö pitää olla siisti, kun me tullaan. Kun se oli lähtiessä siisti. Se sadekin loppu. Se vielä vähän tihkuu. Tuli sellainen pikkasen kostea olo, mutta ei silleen kunnolla. Saa nähdä, muistaako koirat vielä minua. Onko sinut tungettu sinne? Ja heippa, heippa, hei vai, morjesta. Terve. On ollut kauhea ikävä, on ollut, joo. Ei vai. Nyt justiinsa. Onko se Iita sisällä? No heippa Iita, sullapa on muuten karvanlähtö niinku edennyt. Olet vähän, no ei vain. On ja sitten on tuo... Eikö ne ole sua harjannut? Voi että. Nyt justiin, se ei vain.